Me ei etsitä pelkästään sähkövarastoa, vaan myöskin pidempiaikaista kumppania, joka tukee meidän nopeaa kasvua ja pystyy reagoimaan nopeasti meidän tarpeisiin. Ja mielestämme heti ensimmäisestä keskustelusta Enikon kanssa saimme sellaisen kuvan, että tässä on pidempääkin kumppanuutta tarjolla. Tilasimme Enikolta kokonaisratkaisun sähkövarastohankkeessa, ei pelkästään itse sähkövarastoa, vaan myöskin sen itse projektitoimituksen, kaikki sähkötyöt ja muut, että me voidaan keskittyä siihen meidän omaan liiketoimintaan, sähkömarkkinoilla toimimiseen ja operointiin. Yhteistyö on ollut hyvin dynaamista. Olipa vuorokauden aika mikä tahansa, niin aina sai nopeasti vastauksen. Pidetään kartalla, missä projektin suhteen mennään, mitä tulee tapahtumaan. Vastuut ovat selkeät, mitä seuraavaksi meidän pitää tehdä ja mitä Eniko tekee. Ja myöskin heidän tekninen kompetenssi on tehnyt vaikutuksen. Eniko eroaa kilpailijoista muun muassa yrittäjähenkisyydellään. Eniko on suhteellisen nuori yritys niin kuin mekin ja toivomme tällaista yrittäjähenkisyyttä, nopeaa reagointia asiakkaan eri tarpeisiin. Suosittelen Enikoa kaikille toimijoille, jotka sähkövarastoja tällä hetkellä harkitsevat. Olemme saaneet Enikosta erittäin hyvän vaikutelman niin yhteistyön muodossa, mutta myöskin laadussa ja ammattitaidossa, että pystymme luottamaan 100% Enikoon sekä itse sähkövarastotoimituksen aikana, mutta myöskin koko sähkövaraston elinkaaren aikana. Eniko on turvallinen kumppani sähkövarastohankkeissa.